tilasit juuri 2625 €. Tässä vaiheessa voin paljastaa sen, että ehkä vihjettä tarvit, koska itsevarmuutesi paistaa tänne alas asti. Koska ei ole tuonkaan noin paljon tienannut. Mennäänkö eteenpäin? Mennään. Katsotaan seuraavat naamat ja kerro yksitellen, keitä he ovat. Mika Häkkinen. Mika Häkkinen. Jyrki Katainen. Kyllä sinäkin ehkä hymyilet kuin Jyrki tuossa kuvassa. Käteiseksi kutsutaan myös. Jyrki Käteinen tuotti sinulle 5250 käteistä. Mennäänkö eteenpäin? Mennään. Haluatko varmasti nähdä kuvat, sillä jos yksikin menee väärin, niin menetät kaiken. Katsotaan kuvat siltä. Katsotaan kuvat. Vasemmalla on Ozzy Osbourne. Keskellä on Rock-legenda, kyllä. Lola Vallinkoski. Entinen Lola Odusoga. Nyt käytetään vihje viimeisen. Miksi? Ihan vaan, ettei jää käyttämättä. Tuhlaa. Hänen etunimensä ensimmäinen kirjain on V. Prinsessa Victoria. Siellähän oli 10 500 €. Hukujaa. Katsotaan minkä verran sieltä nyt sitten tulisi rahaa, jos noin 4 seuraavaa kuvaa tunnistaisit. 52 500 €. 4 nimen päässä. Eli joka tapauksessa joko 10 500 tai sitten jos tiedät kaikki 4, saat 52 500 tai sitten jos tulee stiplu ja et tiedä jotakin yhtä heistä, niin 2625 €. Eiköhän me pelata. Eiköhän me pelata. Ja nyt kuvat tulevat yksitellen esiin. Katsotaan ensimmäinen kuva. Se on Maria Sid. Katsotaan, ja kyllähän se oli. Ei shokkikokki, vaan soppokokki. Ei muuta kuin... Se on Prinse. Ja se on Kuno Prinse. Mielenkiintoista. Niin menee hyvin. Olen samaa mieltä. Katsotaan toisiksi viimeinen kuva. Se on vähän sun näköinen. Vastaat siis Lennikalle Taipale. No lasit hämää sen verran, sanotaan Mikael Jungner. Omea kaveri. Kiitos. Hyvää seivausta. Onko hän Mikael Jungner? Kyllä hän on Mikael Jungner. Tämä menee nyt mielenkiintoiseksi. Joo, täytyy myöntää. Katsellaan nyt se viimeinenkin. Niin, eli et halua pitää sitten sitä reilua paria tonnia, vaan haluat lähteä suoraan yrittämään. Toisaalta sä oot kyllä kovasti jo yrittämässä, että pitäisikö meidän lopettaa tää small talk ja pistää sulle viimeinen kuva Kyllä kehiin. niin saadaan ohjelma purkkiin. Näin tehdään. Pistetään ohjelma purkkiin sillä, että katsotaan viimeinen kuva. Tämä on 52 500 € arvoinen. Minkä alan ihmiseltä hän vaikuttaisi sinun mielestäsi? Se on joko laulaja tai sit stand-up-koomikko. Mun on pakko arvata se oikein. Arvaukseksi siis menee. No vastaan se joka tapauksessa. Se on semmonen kuin Erykah Badu. Meinaatko siis vastata Erykah Badu? Mennään sille. Eli sinä vastaat Erykah Badu. Erykah Badu. Ja Miika, valitettavasti kuvassa oli laulajatar Aretha Franklin.
valitettavasti näin kävi. Erittäin hienoa tietämystä. Miika, 2625 euroa lohdutukseksi kuitenkin.